Eilen tulin Majorkalta 2 viikon pyöräilyleiriltä ja arvaan mitä. Yksikään päivä siellä ei ollut niin lämmin kuin tämä vappu. Mutta nyt mä lähden tästä kävelemään ja tuossa samalla yksi kaveri kuvaa vähän alkuun ja loppuun dronella, miltä näyttää mun kävelyt tuossa pellolla. Mutta lähden sinäkin matkaan. Kun kävelee täällä, tekee kävelylenkkejä, niin näitä kävelylenkkejä kannattaa aina tehdä erilaisissa maastoissa. Ja se voi olla vaikka pellolla kävelyä, se voi olla metsässä kävelyä ja vaikka sitten maantiellä kävelyä. Kävely on, olen niin 100 kertaa sanonut, että kivaa peruskuntoharjoittelua ja sitä pystyy tekemään pitkään ja kauan. Tässäkin mulla on tosiaan tarkoitus tänään kävellä sellainen tunnin verran täällä kotiseudulla. Saa vähän jalat totuttelua tällaiseen liikuntaan ja sitten toisaalta myöskin siihen, että 2,5 viikon päästä on se Kalevan kierroksen juoksu kautta, voisiko nyt sanoa mulla sitten kävely. Tarkoitus on kuitenkin, että osallistun siihen ja saan Kalevan kierroksen suorituspisteen. Majorkalla se 2 viikkoa tosiaan on mennyt mulla sillä lailla, että en tainnut yhtään juoksulenkkiä tehdä. Enemmän ne oli sitten aamukävelyjä. Kuinka ollakaan, niin tuohon mun jalkojen juureen tuli kaksi tällaista pientä oravan poikasta tässä pyörii mun jaloissa. Ja toinen meinaa tulla ihan kuvaankin mukaan. En ole ennen tällaista kokenut juoksulenkille. 2 pientä oravan poikasta. Mitäs meinaat? Lähetkö matkaan? Semmosta se sattuu. Meilläkö ihan kiivetä lahjehta pitkin? No voi sentään. Siinä ne on kengän vieressä 2 oravanpoikaa miettii, että mitä tää ukko täällä höpäjää oikein. Aika jännä. No joo, nyt ne jäi oravanpoikaset mun taakse ja... Että... Moni ajattelee, ettei kävelystä ole mihinkään, mutta jos mä ajattelen aamulla 1,5 tuntia kävelyä, sen päälle 1,5 tuntia tämmöstä kevyttä jumppaa, aamiainen, ja sitten 1,5 tunnin päästä suunnilleen niin tuollaiselle parin 3 tunnin pyörälenkille ja vielä sitten sen päälle, jos lähtee, niin esimerkiksi vesijumppaa. Mulla oli semmoinen ehkä 15-20 minuuttia. No enpä olisi uskonut lenkille lähtiessäni, että joudun oravan poikasten hyökkäyksen kohteeksi. Vai hyökkäskö ne oikeasti, en minä osaa sanoa, mutta jotenkin ne vaan lähti jalkaa pitkin kiipeämään. Mutta tällainen oli kävelyvideo tänään vappupäivänä 2024. Ensi kerralla jälleen uudet videot, uudet aiheet. Ei muuta kuin pysy kanavalla. Nähdään taas. Moikka moi! Liikunnasta löydät tietoa ajan spektriin. Riemua.